No niin, terve terve. Se on Semppu 213 täällä jälleen ja pitkän tauon jälkeen on nyt sit päättänyt aloittaa uusiksi nyt tän YouTubettamisen. Et se on nyt pitkän tovin ollut tauolla nää meikäläisen videot. Videot tosiaan ja tälleen. Nyt täällä tosiaan kentällä jäällä kävelen. Ja näyttäis olevan 14 astetta pakkasta ja ei oikein kunnolla näy. On vähän todella huono kuvanlaatu. Nyt on kyllä ekstra huono kuvanlaatu. Ei se kyllä sitä parane. Mut joo, tämmöset näkymät täällä. Tosiaan tuolta salilta hävis valot. Valot tosiaan ja näin. Ei voi mitään. Se on vissiin tälleen justiinsa 10 aikoihin lähtee noin valot tuolta salilta pois. Ja näin nikkäästi. Hyvin kyllä kaikuu tää meikäläisen kävely tonne muualle. Ja siellä on jo portitkin kiinni ja joo. Mitkäs työmaakopit tässä on? Jännät. Mut joo, siinä näkyy. Kello on ton verran ja hiljasta on. On niin hirveän hiljasta kuin olla ja voi. Huhhuh. Ja kädetkin jäätyy, hanskat unohtu kotiin ja kun mä niitä löytänyt, niin lähdin nyt sit ilman hanskoja. Huhhuh. Ja ei kehtaa tuo kuntolaitteellakaan tehdä yhtään mitään, kun ei oo hanskoja, niin jäätyy kädet niin totaalisesti. Pitää vähän väliä pitää toista kättä taskussa ja näin. Ja joo. Kyllä tuolla kuntosalilla mun puolesta voisi olla vaikka ympäri vuorokauden noi valot päällä. Vois kyllä olla ihan hyvin, koska vähän veikkaan, että joskus saattaa yöllä olla kävijöitä, kuten vaikka minä. Minähän täällä seikkailen. Ja joku muukin voi joskus yöllä seikkailla, mistä näistä ikinä tietää. Niin voisi ihan hyvin olla valot tässä, tai vaikka liiketunnistin valo. Et jos haluu kaupunki säästää rahaa valoissa, niin laittaa sit liiketunnistimen tohon ja sitten kun siinä käy ihmisiä, niin sit se syttyisi se valo päälle. Ja kuitenkaan tommonen ledi, niin se ei kuule paljon vielä. Se ei näy, ei oikeastaan näy kaupungin sähkölaskussa oikeastaan juurikaan ollenkaan. Mut joo. Ei kyllä sitten näy, ei yhtään mitään tähän kameraan. Ainakaan näitä kuntolaitteet ei oikeastaan näy. Eikö näkyykö muuten vähän? Mulla on näytön kirkkaus kyllä sen verran pienellä, että mä en ite taida näitä laitteita nähdä ollenkaan. Mut joo. Kyllä mä yritin leukaa tossa vetää, niin kyllä sit neljä mulla meni tosiaan ja tälleen. Mut enempää ei pystynyt, kun näpit jääty niin suutanasti. Mut joo, ei mulla sen kummempia tässä tosiaan tänään ja täällä on kireä pakkanen, -14. Tuntuuko ois -20. Näpit on aivan jäässä ja tunnottomat. Pitää välillä vaihtaa kättä tähän puhelimeen. ja tälleen. Mut joo,
Ei siinä sen kummemmitta lätinöitä, niin joo. Se olisi täältä kentältä Emppu kuittaa ja kiittää ja laitahan kanava tilaukseen ja tykkäähän videosta, jos tykätytyttää ja niin edespäin ja se olisi hyviä öitä ja morjens!